Älä herran jumala juo sitä, se on bissee! Bissee? Älä sä saatana rupee mulle! Shit. Kyllä on kauhea meteli! Kyllä on rumaa ja kallista ja ahrasta! Minkä takia sitten tulit tänne? Ristusko on korkea talo tuolla! Nää perspektiivit on aivan päin persettä! Turpa kiinni, juntti. Teet itses nauru-alaseksi. Tulkoot vaan tänne nauramahan! Paro! Kettu!